joka ilta luen sadun itsestäni. Pelottavan, opettavan, viisaan, tarunhohtoisen, kauniin, perinteisen tai modernin. Tärkeintä oli oppia tunnistamaan ne saduiksi, epäillä yhtä ja toista asiaa, jota luulin itsestäni todeksi. Ikävä ja riipivä tosiasia, myös sinä, minun hyvä ystäväni, olet samanlainen, yhtä varauksia täynnä. Minun tehtäväni on kohdella sinua yhtä julmasti tai lempeästi. Kysyvä ei tietä eksy matkalla minuuteen. Kyselen ja kyselen, makustelen ja mutustelen. Totuuksia itsestäni. Tämä kauneuttasi katsovan pyöiden aika. Valheilen portailla. Yhä korkeammat valheet tahtovat taivaan. Huuto pääsi kotiin. Miettikö olemassaoloaan sen kummemmin? Juuriaan, huutajaansa. Kuinka suuri tai pieni oli? Kuiskauksen ja hiljaisuuden peitteli vuoteeseen. Jonkun tuskainen rutistus tuli maailmaan. Ilman kuolemaa lienen ikuinen. Punaisen joen hanoin aikainen kieli. Kadut kuin luut solakassa vartalossa. Edessä silta teki kuun. Hämärä etsi asfalttisuuntaansa elämässä. Pölyn pallossa oli reikiä. Puhuisitko minulle askelten kapeat aamut? Näet vuoroni, sillä on erikoinen ääniala 8 sanalle. Uusi tapa elää ajan hiljaista taloa. Elämä pitää päivän auki tämän yön naapurissa. Lopussa ajan matka. Lopussa kiinalaiset sananlaskut. Tyhjät raitani hiljaa kaipasivat. Vapaat tähdet elivät sinun kanssasi. Odottivat sinun lentävän. Toivoin minäkin enemmän pilvetöntä taivasta. Ne ajat, jolloin sanasi eivät tavoita minua, merkitsevät minulle paljon. Yhtä paljon kuin sanasi, ne saavat minut sanomaan. Lausumattomat kilometrit nurkassa tämän huoneen, jokaisen havunneulaisen metrin, olen kulkenut sielusta sieluun. Itkuseikat jäävät huomiotta. Ajatukset pohdittava näteiksi ennen iltaa pieniin paketteihin. Harva osaa enää. Olemme niin kovia läheltä katsottuina. Meidän puolellamme on enemmän tilaa. Laaksoahmatti valvoo meitä laakeripellen katsoessa merihevosta. En mieti niinkään, mitä saan jostakin asiasta, vaan estääkö se asia antamasta minua kaikkea. Pinttynyt pää heitetään pois kiihtyvillä askeleilla. Katkenut sukupolvien kirous aiheuttaa paljon kipua. Thank you.
edessäni kirjaimilla ohentuva elämäni. Pitkospuilla maalaan sen metsän siimekseen. Saappaani likaiset. Elämäni kertomus ei tahdo liittyä valheelliseen. Aitous nukkuu liian usein mättäessään marjoja peitossaan. Päivät päättyivät irti toisistaan kuin silmät sammaleen käpyjen ojentamassa levossa. Reunassa unien marginaali ja merkityksien maallinen mahalasku. Mielen aistiin tuomaa mieltä hyvässä järjestyksessä. Sienet kannon päässä. Tuohtunut puun runko ärräpäitä lauseissa. Oksat lahoavat hitaasti pois ihmisten väliltä. Vastauksia vain kesäisin elämän lämmössä. Kaunis puolisoni, auringonlattia.